Joo, niin tervetuloa taas uuden videon pariin. Just kävin raidan ton Shiny Cresselia, joka... Tai no Cresselia! Niin toisella, sillä mun pääakkoontilla, jolta tuli video. Tai joo, siis se on tullut tän videon julkaisuhetkellä. Niin, nyt kun mä avasin tän puhelimen, niin tuli muna. Niin otetaan muna! Kaksikielisenä. Nyt kaksikielisenä jotain hyvää. Ääni tässä. On tässä ääni. Makuhiitta. Makuhiitta. Aika kova. 300. Ei kova CP, mutta ihan hyvä. Kyllä kelpaa. Mitä sitten tehdään? Lähdetään hakemaan Ditto. Mistä? En mä tiedä mistä, mutta jostain. Itseasiassa lähdetään hakemaan... Onko se Goldiin? Mennään... Goldiini. Onko se Goldiini? Mikä tämä on? Hei, onko se Finneon? Me mennään hakemaan toi. Se tulee tälle videolle. Nähdään. No niin, eli me ollaan nyt täällä Finneonin luona. Se on jälleen hieno kala. Jumuneen, niin on varmaan mikään parannu. Itse asiassa mulla ei ole toisen käyttöä, että mä näen sen silläkin. Eikä se haittaa. Koska ei voi olla vastaus? Sitä kukaan ei vanne. Mä täytyy silloin. On. 50 candy. Hyvä, otin tupla candy. Joo, kahden. Ai niin, mulla oli kaksi kertaakin täällä. Joo. Olisiko joku kova? Mikä? Pokei. Kyppikirsä. Ratiini. Niin, kyppikirsäni aukeaa täällä peruskauraa OG:lla. Ihan pitkä rivi hei. Ratiini. Larvitar! Se on myös hyvä. Juu, ootas hei, mä haluun tästä tän Finneonin toiselle käyttäjälle. Katos mikä tähän on käytetty tähän lureen. Jos haluat nyt evolvan, niin... Joo muuten! Tässä on tää Rocklure. Näette nyt varmaan... Ette näe enää, kun mä aloin nappaamaan tätä turhaa Pokemonia tästä. Eikö se oo sisään? What? Onko se mukaan kivi? Kivi. Se on kivi! No se kivi, sähkö ja steel. Siinä näkyy nyt kiviä, niin se hämää vähän. Mut kuitenkin, joo ymmärsin kuitenkin. Mä muuten evolvaan nyt. Kivisähkö, se vaan. Joo, no kivisähkö ja steel. No niin, nähdään myöhemmin. Elikkä nyt aukee 5 kilsan ennen toinen muna tälle videolle. Täällä on hirveä meteli. Mä puhun nyt vähän kovempaa, kun tässä menee autojen vieressä. Koffingi tuli tänne, pitää napata se kohtaa. Skanki! Mua ei oo tätä. Mä en tiedä, oliks tää skanki vai stanki vai joku semmonen, mutta kuitenkin se tuli. Onko sulla taitolaskootilla sitä? On! Hyvä! Hervetä uuta! Okei, te varmaan kuulette vähän pienemmälläkin äänellä, mutta otetaan tästä koppingi! Hyvä, kuulette! Niin! Hirveitä huutamista tämä video! Vähän huono kuvauspaikka, mutta kun piti saada muna videolle! Tässä kohtaa meni muuten semmonen ruohonleikkuri, samalla näkyy pizzaleikkuri. Yksi päivä. Pizzaleikkuri! Ja se uppoaa! Pizzaleikkuri! Hei, 2 kilsanen tuli! Se saadaan varmaan tänään auki vielä. Se tosta on toinenkin 2 kilsanen aukeammas. Ja mulla on 2 inkubaattoria jäljellä. No mulla on 10 kilsanen, mutta mulla ei ole inkubaattori. Hyvin menee. Sitten tarvitse enää huutaa! No eikö mitään silti huutaa, et varmasti kuulee! No joo, sä vois huutaa, kun sä et ihan vieressäni. Vähän vaikukkia keskellä kävellään. Mä otan tosta topin tosta. Itseasiassa onks tosta... Tässä ei oo natu, mut seuraavalla on natu. Mennään hakemaan. Nähdään siellä natulla. No niin, eli natu tuli nyt. Täällä on taas autoja. Me ollaan Sittarin pihassa. Sudu-voodoo. Ai sudu-voodoo, kun tässä pitäis olla myös. Piti olla. Mennään nyt tähän kohtaan. Toho. Toi on stopin luo. Mä otan tän natun tästä. Hei, nyt me ollaan siinä kohtaa, missä stoppi on. Tuli jo aikaisemmin. Vähän ei vaihtunut nää logot. Tässä on tuossa joku vaikukka tässä kyllissä. Mitä tässä siis on? Sudovuuden despaa on mulla. On tässä hyväs paikka. Tää on niinku joku kokonainen infopiste tässä. Tässä on niinku, onks tässä koko Vihti? Nurmijärven tie. On Vihti. No on tässä varmaan koko Vihti. On aika iso. On täällä Vihti. Jee. Hei, nyt se sudovuudu tuli. Kato! Aina kun mä saan leveli, se tulee videolle. Yes. Ja nyt mulla ei muuten ole taas tilaa. Mitä tilaa? Itemitilaa.
Ei haittaa. Mitä se on? Näin se on sille. No, ei sama, mennään. Juhra! Ne tulee vähän... Tulee päin. Tulee päin, kun... On huonossa paikassa. No on kyllä tosi huonossa paikassa. Oikeesti. Onko se tonni, melkein tonni se tase? Ei, suuran vuodun. Joo. MP. Aika kova. Huono IV. Hetkonen, me laik kuvaat koko ajan päällä. Joo, no, nyt tuli hyvä video. Ja nyt se auto ajaa uudestaan tosta. Ja toisen kerran melkein pää. Mitä se nyt vielä peruuttaa, kun menti ohi? No niin, lopetetaan tää video taas. Tai no, pauselle. Ui, junaan tuli Starli tänne sittari. Ai joo, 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 joo. No niin, okei, okay, tää oli. Nyt tuli muna! Oho! 2 kilsanen. Nyt lähti vaan aukes. Ei laittaa kuvauksen päälle. Käytiin just kaupassa. Me ollaan nyt menossa tonne Aroni. Tätä ei muuten ole. Ollaan menossa Valtamaan salia. Siitä voisi vähän kuvata. Vähän. Joo, semmonen kiva Aroni siitä. Niin. Best of them. Yes. Kova Aroni. Mun pitäis käyttää Titto. Kertokaa, mistä mä saan Titon. Titto, Titto. No niin, Nelli. Metacross ride. Miks me käytettiin se siihen chanssiin? Käytettiin chanssiin, passi. No niin, nähdään taas siellä salilla, jos ei mitään muuta tapahdu. No niin, me ollaan nyt tässä salilla, mutta en mä hakkaa tätä tällä käyttäjällä. Nähdään meidän toisella. Nähdään. Okei, okay, mä voisin kyllä lopettaa tämän videon tähän. No niin. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Tultiin tänne salille, ei tehdä täällä mitään. Hei hei!